Eli moikka vaan kaikille, se on Kake25 täällä taas. Tänään me ollaan menossa Ouluun. Oikeastaan me ollaan menossa Ylläkselle, mut me yövytään Oulussa tässä matkalla, koska tää automatka olisi muuta aika pitkä. Me ollaan kohta luultavasti tulla sinne Ouluun. Täällä on aurinko pikkuhiljaa laskemassa ja silloin kun me saavutaan sinne, niin on varmaan ihan pilkkupimeetä. Mut kukaan ei enää jaksa katsoa tätä ajamista enää hirveästi, niin pyörähdään vaan sinne. Mulla jäi SD-kortin lukija kotiin, niin mun pitää nyt mennä hakemaan se täältä Oulun verkkokaupasta. Kaikki löytyy ja nyt me mennään meidän hotellille täksi illaksi. Me ollaan nyt tultu tänne hotellille, mutta me vaan tsekataan nopeasti sisään ja sit nähdään huoneessa taas. Me ollaan nyt saavuttu tänne hotellille vihdoin. Me lähdetään varmaan kohta kiertämään täällä Oulun keskustassa ja ehkä etsiä joku paikka, johon me mennään syömään. Mutta eikä mä teen tästä meidän hotellihuoneesta room tourin. Sänky, valot, TV, kaappi, vessa, suihku, kylpyamme. Me palattiin just sieltä kävelyltä tänne hotellihuoneeseen. Me käytiin sellaisessa jossain pizzeriassa syömässä, jossa oli oikeastaan tosi hyvää pizzaa. Ja sieltä me saatiin mukaan ylimääräinen pizza, kun ne oli kai vahingossa tehnyt yhden liikaa. Mut nyt, hyvää yötä. Huomenta taas. Me ollaan nyt herätty täällä hotellissa. Me käytiin just äsken syömässä aamupalaa tuolla. Ja nyt me ollaan lähdössä sille meidän tokalle etapille sinne Ylläkselle päin. Vlogi on ollut aika pitkälti sellaiset, että nyt mennään tonne ja tehdään tätä ja tota. Mut se johtuu lähinnä siitä, että tästä pitkästä automatkasta on tosi vaikea niinku tehdä mielenkiintoinen tähän vlogiin. Sit kans mulla on taas totuttelemista tähän vlogaamiseen, koska mä en oo pitkään aikaan tehnyt sitä ja niinku ei vaan osaa olla niin hyvin tän kameran edessä kuin kameran takana. Matkalla tänne Ylläkselle me käytiin sellaisessa Lumilinna-hotellissa, joka oli tuolla Kemissä. Joka oli siis tällainen niin kuin kokonaan lumesta rakennettu hotelli. Eli periaatteessa jättimäinen Lumilinna. Meillä on tälle illalle pöytävaraus ravintolassa toisella puolella tätä Ylläs-tunturia. Niin meidän kannattaa nyt varmaan ruveta lähteen sinne. Mutta tää päivä alkaa olla tässä pikkuhiljaa taputeltuna. Kello on nyt varmaan kohta jotain 8. Ja me ei tänään enää tehdä varmaan enää hirveästi mitään. Niin kiitos kun katsoitte. Toivottavasti nautitte. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Isois, adios.